Tvinsuo Weekend. Reissu Karhujen maille alkaa nyt. Tervetuloa mukaan. On the iron grate, one more laugh, one more bite. En mä. Hyvä tiedä. No hyvä nyt totutella Suomen kesää. Onko Mikko hyttysi? On. Ihan on kivasti. Silleen kun hetkeksi jää paikalleen, niin on Hyttysi. hyttysi. Ja muuten ei oo. Ei. Se on kato, kun Ei. täällä oli eilen 30 astetta lämmintä ja niin, nää ei oo enää myöhässä. Nää tuli nyt sit kaikki. Niin jos viime viikolla oltaisiin oltu, niin ei olisi välttämättä ollut. Ei olisi välttämättä. Senhän minä nyt vaan sanon, että mettäs on kivaa ja hyttysiä tuskin edes huomaa. Älä puhu paskaa. Hiljalleen täällä Hobo Camp valmistuu. Onhan tää aika viritelmä taas. On viritelmä. Joo, tässä vähän nyt sitten, en tiedä näkyykö kamerasta ollenkaan, mutta siis tässä on ihan valtavasti hyttysiä. Ei ole kyllä kertaakaan aiemmin. Me ollaan täällä 3 kertaa oltu aiemmin ja ei ole kyllä näin paljon ollut. Ja eilen radiossa sanottiin kuulee, että tulisi sellainen hyttysten kannalta huono kesä, mutta ei ainakaan täällä suunnassa. Mene pois hyttynen. Täällähän olisi alkamassa tällainen illallisen teko ja meillähän olisi sitten sellaisia jonkunnäköisiä hybridipurkereita. Mikko osaa siitä kertoa enemmän, että minkälainen juttu. Se on vähän semmonen niinku burgerin ja tortillan lempilapsi. Jaha, eli jotain. Eli siihen painellaan tortillalettuun se jauheliha kiinni. Se paistetaan sitten smash-tyyliin, paisnellaan paistinpannussa kypsäksi. Käännetään. Sipulitippu. Sen jälkeen kun on käännetty, niin katsotaan, että se tortillalettukin ruskistuu mukavasti sieltä toiselta puolelta. Ja täytetään salaatilla ja tomaatilla. Ai niin, juustolihan päälle sitten. Ja salaatilla ja tomaatilla ja sipulilla ja vähän hyvää ranch-kastiketta nyt tällä kertaa laitetaan siihen päälle. Muutama hytty. Nippuu ja ei kun ääntä kohta. No niin, täällä ollaan taas. Meillähän on täällä ensimmäinen tällainen jauheliha tortillan lettu taputeltu ja Mikko lähtee sieltä toista tekemään. Ja voin kertoa, että tuonne jauhelihan joukkoon on pahoittelut, ettei sattunut se videolle, mutta sinne on mennyt hyttysiä. Niin on myös tonne. Ja niin on noihin kaikkiin möntteihin on mennyt hyttysiä. Et se on sellaista lisäproteiini ja ehkä Ebola. No joo. Täällähän Tomi laittaa jo pannuun kuumaksi ja kohta sitten sinne lähtee ensimmäinen tollanen. Tää on aikamoinen patakakkonen nyt hei taas käynnistässä. Varo, nyt menee, hei no niin, nyt on, äläs tollasta. Tulee tekijänoikeushomma, kun viheltelet meinaa. Ei mua voida estää viheltämästä täällä metsässä. Joo.
Katsotaan miten käy. Katsotaan miten käy. Siinä on suolaa ja pippuri. Suolaa ja pippuri ja sitten se Sitten lähtee on sinne. ajatus, että painelle sitä, smäshäile sitä. Ui. Kato. Vittu se on kypsä kaiken lisäksi. Oho, Nyt todella. no niin. Oh. Sitten sinne menee juusto. Sitten vielä paistat toista puolta. No ei vittu mä savutin. No niin, tällaista sieltä tuli. Ei muuta kuin ääntä kohti. No niin, tällainen se tuppi täällä. Jääkiekkoa rannalla. Jouttiin tulla rannalle. Täällä on vähän vähemmän hyttysiä, mutta paljon niitä on täälläkin. Jos me katsotaan nyt Tomin päätä, niin kyllä niitä riittää. Mutta katsotaan täällä vähän kiekkoa. Hiekkarannalla. Aika erikoista. Kelpaa. Täällä alkoi pieni vesisade, joten me siirryttiin katoksen alle katselemaan vielä loppulätkämatsi. Ja tästä painetaan sitten nukkumaan. Mutta mitäs ajatuksia tästä ensimmäisestä päivästä? Hyttyset vähän yllätti retkeilyä. No nyt on ihan kohtalaisen kiva kun nyt vähän käy tuuli ja hyttyset kaikkos. Niin nyt on ihan jees. Jaha. Vielä 4-0. Hei, Mut siis tosi kiva. näihin. Niin, sano vaan ihmeessä loppuun saakka, anteeksi. Todella mukavaa olla täällä. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin, niin ei muuta kuin hopokämpö vaikenee, mutta vain hetkeksi. Palataan aamulla asiaan. Pop into a weekend, hold the line. Pop into a weekend, beers and pie. Pop into a weekend, shout it out. Pop into a weekend, none back down. Pop into a weekend, boots and smoke. Pop into a weekend. Buongiorno. Buongiorno! Ihanaa. No niin, täällä valmistaudutaan kovaa vauhtia. Tohon noin päivän urheilusuoritukseen se olisi. 15 kilometriä taivallettavana. Sää on harmaa, mutta kello 15 noin pitäisi aurinko alkaa pilkahtelemaan, joten eiköhän tämä tästä. Ei muuta, palataan poluilla asiaan. Illan käyvät miehet, tuimana tuulet ne valjastaa. Kohti vain käyvät miehet, huimat on haasteet korpimaan. Korkealla kelleä kuvailo ja ohjaa oikeaan. Oikeamieliset me kohtaa vaarat jos No niin, täällä mennään sitten noin 15 kilometrin Suomun kiertoa. Ja edelleen keli on vähän tällainen tuhnusateinen, mutta että tossa päivän puolella niin pitäisi toivon mukaan vähän kirkastua ja olla sen jälkeen mukavan sellainen sopivan lämpöinen puolipilvinen sää, niin sitä kohti. Ei muuta kuin jatketaan matkaa.
Jäin ihmettelemään luonnon kauneutta. Hyvää ja leveätä baanaa täällä on. Vähän lämmin alkaa tulla. Kyllä. Kohta sitä alkaa karsia vähän vaan. Let's go. Polku vapaa. Menkää Vamos. kurjat ensin. Pokkaniemessä sitten tauotellaan. Jep, mennään vaan. Nätti on. Keli nyt on tällä harmaa ja tuhnu, mutta ihan kivaa. Kyllä se tästä vielä paremmaksi muuttuu. Taktiikasta, että pikkusen niinku häntäpäältä heti alusta niinku roikutaan siinä, mut vittu ei jaksana! Ne meni menoja ja mä huusin, että tunnetteko minut, seis, miehet? Niin ei kun ne meni ja mie perässä, mut jalat on niin kipeät! Ja kättä pakotti ja henki viihtäisi ja salapautui heti, ihan heti ollaksi niin löi paakien lukkoon ja yrjötti. Aivan. Onko paikka tehty? Ei oo, ei siinä lopata. Miten se tuolla päin? Se on jätkä tässä kahvitauko. Onko tää? Joo, Tämähän se sit on. kahvitauko. Mahtavaa. Keli alkaa huomata, kun kirkastuu. Me vaikka nyt sateet on nyt väistynyt. Ei tule enää tänään ennen yötä. Tämähän on tuttu penkki tässä. Ei notskipaikka. Toinen hiekka. Siinä on notskipaikka. Sinne jopa osuu aurinko, jos me ollaan hyvässä. Ei joskus 500. Tässä ei olekaan meidän taukopaikka näköjään, mutta tämä kyseinen penkki, niin sieltä voi nokkelimmat, pokkelimmat huomatakin, että tässähän on Kipe 6 kotona videon yksi kohtaus kuvattu tällä kyseisellä penkillä. Menkäähän tiiraamaan, löytyy minun YouTubesta sieltä. Mutta ei mitään, Miten tästä halki se on lyhintä? me vissiin jatketaan hetken aikaa matkaa, mennäänkin tonne vastarannalla tai tuolla kulmas näkyvälle biitsille kahvittelemaan, vai eipä se mitään. Onko Tomi lämmintä? Linnunmaitoa. Ja pieneniä. Tää nyt on kärmi. Täällähän tuulee kenelle ja tänne nyt oli tullut saatana. Niin, mene ja tiedä kenen idea oli tulla tuuliseen paikkaan, mutta tässä nyt sit ollaan tuulessa ja tuiskus. Onko äkäisenä? On vähän äkäisenä.
Otetaan tuosta. Oikein hesulilaista pulla. Tuosta vielä laitoin. Päähesuleista. Räkkerit päälle ja vaan. No niin, täällä vähän vähennettiin jo vaatetusta, kun aurinko tuli esiin ja merkittävästi sitä myöten lämpeni. Ja 8 kilometriä on kävelty nyt sitten tässä vaiheessa noin suurin piirtein, 8 just nyt Suomun kiertoa, ja täällä on tosi komeita tällaista rantapaanaa missä mennä, ja täytyy kyllä edelleen mainita, että nämä on äärimmäisen mukavat polut kävellä. Ei joudu rämpimään, eikä ole hirveitä kivikoita tai muuta. On hyvät polut. Se konnevesikin kyllä voisi olla jossain vaiheessa. Pistalla se on ihan kiva, sopiva pari. Tämmöisellä on heliä. Okei, täällä on tällainen hieno patohässäkkä. Aikamoiset ketjut siellä. Suoraan naamaan.
Keroni. Nonnista. Eväät syöty. Ja Suomun kierroksen, mikä tää nyt sit onkaan, niin viimeiset 4 kilometriä noin ehkä jäljellä ja sitten ollaan takas leirissä, niin tästä me sitten lähdetään. Olipa kyllä täydellisen hieno eväspaikka. Ai, kelpaa. No niin, jatketaan poluilla. Mikäs täällä on käyskennellessä? Nyt on niinku oikein mainio keli. Jopa hiukan kuuma. Mut eihän mä valiteta eilisten sateiden jälkeen. No joo, tää loppupätkä tästä kierrosta onkin tällaista ihan hyvää kävelymaasta, mutta jotenkin niinku tylsää. Tää on ehkä vähän sellainen, mitä tästä voisi sanoa. Tuntuu niinku sellainen, että tää loppu, että on vähän väsynyt, niin vähän sellaista pakkopullaa. Että jos olisi mielenkiintoisempia maisemia, niin tää voisi tää loppu olla vähän kivampi, mutta ei se mitään, kohta ollaan perillä. Kiitos. Juu, kiitos. Joo, reissu tehty. Tasan 17 kilometriä tuli tohon noin. Kun siinä vähän käytiin sivupoluilla sun muuta, niin 15 kilsan lenkistä tuli 17, mutta ei se haittaa. Kivaa oli. Nyt on jalat kipeänä ja kamalan kuuma. Kiitos. Mitäs Mikon ajatukset? Menikö hyvin? Hyvin meni. Viimeinen 5 kilometriä niin alkoi vähän vasen jalka vihottelee. Pikku varvas on vähän kipeä. Hyvin meni. Oli kivaa. Ok. Joo. Yllättävän. Ei vaivoja. Ei pahemmin huomenna aamulla. No niin, hyvä. Päätämme vaelluspätkän nyt tähän. Tervetuloa Hopokämpin keittiönurkkaukseen. Tänään meillä on tällaista kebappia ja Iskender-kebappia tehdään nyt kenttäolosuhteissa. No mistä me aloitetaan? No siitä me aloitetaan, että me laitetaan kattilaa ensin
Meitä on 3 henkeä, niin laitetaan 3 purkkia kebappia. Lätkäytetään sinne. No, lätkäytetään sekin. Pistetään keittimeen vähän liekkiä ja hiljalleen se käy siinä porisemaan. No niin, täällä nyt apukokki Tomi niin laittelee meille sitten kotitekosta pitaleipää pieniksi palasiksi. No niin, sit meillä on täällä kebappiloiset kuumaa kattilassa ja Tomi pilkko hienosti tossa noin niin pitaleivät. Nyt tehdään vähän sitten, tehdään vähän tällaista salaattisuikaletta kaikille tuohon noin. Vaikka tonne vähäsen ja sitten laitetaan Tomille tosta vähäsen ja sitten vielä laitetaan Mikollekin sinne salaattia. No sitten ihan tiedossa, niin pilkotaan tänne sitten vähän vielä lisää niin kurkkuu ja tomaattia, ei mitään sen ihmeellisempää. No niin, sitten me laitetaan tänne kuumaa kebab-kastiketta kaikille. Oho. Kaikenhan tietenkin kruunaa jollain jogurttisilmä. Sitten ihan viimeinen sinetti kaikelle on täältä tällaiset pepperonit, chilit siihen ja silloinhan me voidaan todeta, että meillähän on autenttinen Iskender kebab tehty tulisella kastikkeella. Kiitos. Ei muuta kuin ääntä kohti. No niin jätkät. Päivän vaellus suoritettu. Ruuat syöty. Viimeinen aktiviteetti käytännössä tälle päivälle ennen nukkumaan menoa, niin saunominen, mikä mietteet? Älyttömän hyvä. Sen verran on ryönäinen olla kuitenkin kaikista päivän aktiviteeteista ja hyttysmyrkyistä, mikä sitten vihdoin saatiin. Ja se kuulee saunan jälkeen puhtaat vaatteet ja suoraan telttaa nukkumaan. No niin. Täällä meillä olisi oikein tunnelmallinen sauna. Ranta. Onni. Nyt tämä video oli tässä, koska tiedän, että kukaan ei halua videoissa katsella mitään, kun puretaan leiriä ja kaikki vituttaa ja vettä sataa ja on ihan perseestä, niin nyt on haikuteltu, hengailtu, tehty kaikkea kivaa. Ja nyt tää video oli tässä. Kiitos ja hei! Hei hei. Heippa! Happens to a weekend, hold the line.